luotettava, tehokas, täsmällinen ja edullinen. Mä oon Kristian Ranta ja mä oon yrittäjänä tällaisessa Meru Health-nimisessä firmassa. Tavoitteena kehittää tällaista digitaalista ratkaisua masennuksen ja ahdistuneisuuden hoitoon. Eli me etsitään tavallaan ensimmäisiä pilottiasiakkaita Kaliforniasta ja sitten meillä on Suomessa myös niin kuin lähinnä tutkimus- ja tuotekehitys tällä hetkellä. No GreenStep tarjoaa meille tällä hetkellä niin kuin palkkahallintopalveluita, palkanlaskentaa ja sitten perus niin kuin kirjanpito, noin niin kuin tilinkauden päätökset ja tulokset ja muut. Eli aika silleen peruspaketti tässä vaiheessa. Se oli aika luonnollinen valinta, että mun mielestä hyvin kilpailukykyiset hinnat ja sitten kuitenkin loistavaa porukkaa, niin mikä siinä. No GreenStepilta ollaan saatu apua kyllä moneskin kohtaa ja varsinkin aikaisemman firman kanssa tulee mieleen moniakin sellaisia juttuja. Startupilla on aina kaikenlaisia tilanteita, enemmän ja vähemmän vaarallisia tilanteita. Niin no startupille merkittävämpiä haasteita on varmasti se niin kuin talouden pidon näkökulmasta, että kassan hallinta on aika oleellinen. Eli startupeille niin kuin välttämättä yleensä ei ole kassaa liiaksi, joten se niin kuin kassan hallinta on aika tärkeää, että pitää tietää paljon sitä kassaa jäljellä ja siinä niin kuin ammattitaiteen osaaminen on tärkeää. Ja sitten ehkä sellainen niin kuin yleensä kaikenlaisten niin mahdollisten kuoppien välttäminen. Ymmärretään tavallaan sitä pienen yhtiön luonnetta, just esimerkiksi tätä kassanäkökulmaa ja käyttöpääoman rajallisuutta ja tämän tyyppistä. GreenStepin asiakkaana on niin kuin helppoa ja huoletonta ja voi tietää, että voi luottaa siihen, että hommat toimii niin kuin on luvattu ja sovittu ajallaan ja ammattimaisesti.